Moukaroitiin tonttien hinnat alas. Tiesitkö, että täällä Lapinlahdella on tällä hetkellä tontit puoleen hintaa? Ai että, tämä se on elämätä. Mietipä, kun olisi tuossa takana omaa tontti ja siihen rantasaunat ja kaikki ja kahtelisit tästä omaa rantaviivaa. Tieltä Alapitkän Rönkölästä kuulemma sopi hirmu hyvin Kallookin. 13 tonnilla saat runsaasti ommoa rauhaa. Hetkinen, onko tuo naapurin Marjatta tuolla? Jos sä kumminkin kaipaat enemmän sitä kaupungin vilskettä, niin Kuopio on tuossa 30 minuutin päässä. Jos ja kun nämä uppeat maisemat tärppäis, niin ei muuta kuin ostohousut jalkaa ja kaupoille.